Tuleeko teille koskaan sellaista pientä paniikkia, että millaisen meikin voisi laittaa vaikka Halloween-bileisiin tai pikkujouluihin? Me kuullaan tätä yllättävän paljon meidän asiakkailta ja meidän vinkki on siis se, että tee vaan ihan millainen meikki sä itse haluut ja lisäät siihen vähän glitteriä. Sillä glitterillä on oikein semmoinen ihmeellinen taika, että se muuttaa minkä tahansa lookin erikoisemmaksi, säkenöivämmäksi tietenkin, ja se saa sun katseen näyttää tosi avaralta ja huomiota herättävältä. Ja tämänhän näkee tosi hyvin tässä Riinan tekemässä meikissä. Tämä pohjalla oleva meikki on itsessään jo super upea, mutta koska pikkujoulukausi on tulossa ja Halloween ja mitä kaikkea, niin Riina lisää vähän chunky silveria tonne luomille. Sen glitterin saa parhaiten kiinni meidän glitterprimerilla, joka on ihan täysin läpinäkyvä ja semmonen geelimäinen tuote, eli se ei tuhoa sun alla oleva meikkiä millään tavalla. Jos haluaa olla supertarkka, kuten tässä kuvassa näkyy, niin niitä glitterhileitä voi lisää myös tuolla meidän vahakynällä, eli silloin ne saa ihan just siihen paikkaan, mihin itse haluaa. Ja pakko vielä sanoa, että näiden meidän tuotteiden käyttö on oikeasti tosi helppoa, ja kuten sanottu, ne käy ihan minkälaisen meikin päälle vaan, tai myös niin, että jos sulla ei ole mitään meikkiä. Eli pointtina korostat just sitä, mitä sä itse haluat. Sitten viimeistely vielä G-Beauty läpi ripsillä, jotka on ihan sairaan hyvät ja helpot käyttää. Niissä ripsissä on se liima itsessään, eli ei tarvitse sotkea minkään ripsiliiman kanssa. Ja tadaa! Nyt on valmista. Upea!